Ihan oikeasti. Minä haluan vain tietää, mitä tässä hassussa taulussa lukee. Eikö kukaan voi auttaa? Mitä sinä haluat? Voisitko lukea tämän? Rakas Impmon, me muutamme tänään isoäitimme luo Hongoon asumaan. Ai ja Makoto. Hongonko? Näetkö tuolla kulmassa olevan aseman? Hongon asema on vain 5 pysäkin päässä. Hyppää vain junaan. Eli 5 pysäkkiä. Kiitos ja kaikkea hyvää. Hetkinen. Miksi sinä et säikähtänyt minua? Minulle keho on vain pelkkä kuori. Sisin on tärkein, enkä aistinut sinussa mitään pahaa. Ei nyt ihan tajunnut, mutta kiitti silti. Hongon asema. Hongon asema. En minä teitä pure. Missä olette? Makoto. En löydä heitä koskaan. Miksi sinä haukut? Impmon, sinäkö? Jipi! Impmon, sinä tulit takaisin! Ai, Makoto. Reitti selvä. Selvä. Wargrowmon! Sinnitelkää! Rapid fire! Taomon! Emmekä todellakaan voi tehdä mitään muuta kuin odottaa ja rukoilla. Voitte. Paljonkin. Tulkaa. Maista tätä! Ja tätä! Syö hedelmiä! Tai keksejä! Ei millään jaksa syödä näin paljon. Äiti ompeli Nallen irronneen käden takaisin. Kun lupasimme, ettemme enää riitele. No. Siitä lähtien olemme Makoton kanssa jakaneet ihan kaikki lelut. Etkö sinä silloin lähtenytkin luotamme pois, koska Ai ja minä vain tappelimme kaikista leluista ja riitelimme? Olen pahoillani, Impmon. Anna anteeksi. Niin, anna anteeksi. Minä annan. Saatte anteeksi. Maistuuko? Maistuuko? Oikein hyvin. Otahan lisää. Niin, ota lisää. En jaksa, olen täynnä. No katsotaanko telkkua? Niin, katsotaanko? Länsi-Shinjukussa on käynnissä raju taistelu, jossa digimoneiksi kutsutut hirviöt ottavat mittaa vieraasta oliosta. Minun pitää mennä. Hei, miksi sinun pitää lähteä? Älä mene! En halua, että jätät meidät taas ihan yksin. Immon kiltti, etkö millään voisi jäädä? Olen kovin pahoillani, mutta ystäväni tarvitsevat minua. Palaathan sinä. Niin, palaathan sinä. Tietysti. Anna sitä sanani. Minä palaan. Immon, odota! Tarvitset tätä. Ammu se pahis taivaan tuuliin. Makoto. Minä lupaan sen. Immon, palaathan pian. Älä tee noin. Minähän menetän vielä kasvoni. Palaan pian. Pitää hänen sanansa. Aivan varmasti. Älkää olko huolissanne. Lupaan, etten petä teitä.
kun se pahis taivaan tuuliin. Palaathan pian. He todella uskovat minuun. Kannattaisi olla valppaana. Miksi ihmeessä sinä noin teit? Älä leikistä suutu. Ketä sinä etsit? Kalumon päätti lähteä Jenin luokse, mutta sitten Jen vain katosi, Kalu. Ai niin, tapoin hänen kumppaninsa. Minne sinä nyt lähdet, Kalu? Maksamaan pois erään vanhan velan. Jos edes on mahdollista. Yritähän pysyä vauhdissa. Hei, mitä sinä oikein vitkastelet? Kalumon haluaa mennä tuonne, Kalu. Tuonneko? Miksi sinä haluat mennä tuonne? Minusta vain tuntuu siltä. Miksi sinä nyt noin teit? Sinä senkin typerys! Mitä apua sinusta muka olisi taistelussa? Et kyllä mene mennekään. Senkin pölkkypää. Kalumon haluaa silti mennä. Noin paljon. Hei, hidasta vähän. Kalumonilla on kiire, Kalu. Huomasin sen, mutta minne sinä menet? Jen on täällä, Kalu. Tiedätkö sinä, missä se tyttö on? Kalumon ei tiedä tarkkaan, mutta lähellä hän on, Kalu. Minun on korvattava tekoni hänelle jotenkin. Kalumon jatkaa nyt matkaa, Kalu. Et sinä pärjää sille yksin. Kalumonia pelottaa. Mikä sinä olet? Mitä sinä oikein haluat?